Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi. Tällä kertaa tavoitteena on löytää Torin käytetyn koeajoon avoauto noin 15 000 eurolla. Ja tässä kohti tavoitteena on myös löytää vähän sellainen ehkä eksoottisempi ja pohjoismaalaisempi vaihtoehto. Tämä tarkoittaa siis käytännössä joko Volvon tai Saabin avoautoa. Joten ei muuta kuin Torin fiksusti toimiva uusi mobiilisovellus auki. Ja sieltä sitten katsotaan, jos löytyisi ihan suoraan avoauto. Ja pistetään ensin Saab. Saab. Ei Saab. Ei löytynyt. Katsotaan nyt sitten, jos mennään tuonne ajoneuvoihin, autoihin ja uudelleen. Ei. Valitettavasti ei yhtään Saabia. No, ne onkin aika harvinaisia Suomessa. Volvo. Oho, yksi! Helppo valinta. Hyvä on ilmoitus, muuten satsattu teksteihin ja selityksiin erittäin paljon. Siitä heti plussaa. Tulee heti hyvä fiilinki, kun on laitettu kunnon tarinat. Jos näkee ilmoitukseen vaivaa näin paljon, niin on luotaimmin auton pitämisessäkin nähty vaivaa. Ulkoisesti tämä Cabrio Volvo näyttää kyllä todella hyvältä ja on erittäin siistissä kunnossa. Muun muassa tuolla keulassa ei ole mitään kiveniskemiä tai erittäin vähän, ja kaiken kaikkiaan maalipinta on hyvässä kunnossa. Erittäin tyylikkäät tuommoiset Volvo Orkis-vanteilta näyttävät vanteet, joita nykyinen omistaja on taiteillut tähän alle. Ja sitten tämä rättikatto on tosi hyvässä kunnossa. Sisustan puolesta on myös nähty vaivaa. Sinne on tehty jossain vaiheessa uudet verhoilut istuimiin sekä edessä että takana, mutta ei noin alkuperäisetkään sisustan osat ole mitenkään erityisen huonossa kunnossa, vaan päinvastoin. Näkee sen, että auto on pidetty hyvin eikä ole rassattu menemään. Ja rattikin on erittäin hyvässä kunnossa ja tuo puupinta ratissa. Kaiken kaikkiaan kyllä erittäin siisti yksilö. Sitten vähän tutkitaan auton virallisia dokumentteja. Ensinnäkin löytyy viime katsastuksesta tarkastuskortti, joka kertoo sen, että auto on hyväksytty ilman mitään moitteita. Eli läpi on mennyt. Noin on kuitti ja sitten täältä löytyy sitten hetkeen. Se olikin tuossa alla. Hyväksytty ja kaikki on ollut ok. 91 000 on silloin ajettu ja kilometriä on tullut sen jälkeen noin 15 000, 16 000. Eli katsastus on nyt sitten tulossa. Täällä on hyvin sääntillisesti myös sitten kuitteja erilaisista ostoista, huolloista ja varaosista. Löytyy muuten myös sitten virallinen aito käyttöohjekirja ja myös sitten Volvon omaan koukkuun ohjeistukset. Ja sitten on tietysti tämä tärkeä eli huoltokirja. Valitettavasti tässä tapauksessa niin huoltokirja alkaa vasta tuolta vuodesta 2009, vaikka auto on vuoden 2001, eli siitä aikaisemmasta historiasta ennen Suomeen tuotia, niin ei ole sitten tietoa. Ja nämä kaksi viimeistä merkintää on nykyisen omistajan merkintöjä, ja nykyisellä omistajan auto on ollut 1,5 vuotta, eli tässä nyt sitten on tämmöinen väli, josta ei ole niin kuin tarkkaa tietoa, että mitä on tapahtunut, minkä takia niin kuin ei ole sitten huolettu, onko niin, että auto ei ollut käytössä, on seissyt jossain vai mitä on tapahtunut. Mutta että auto vaikuttaa olevan hyvässä kunnossa, siisti. Toki tietysti nuo uudet nahkaverhoilut kertoo siitä, että jonkunlainen käsittely on tehty sitten jossain vaiheessa, mutta esimerkiksi ohjaustuntuma on täysin säntillinen ja alusta vaikuttaa hyvältä. Moottori toimii, vaihteisto toimii, eli mitään sellaista ajon puolella tai ulkoisesti näkyvissä, että joka viittaisi, että joku on niin kuin pielessä. Että sen puolesta ihan vaikuttaa hyvältä. Ja sitten koneet taas tulille. Ja totta kai
katto auki, vaikka nyt vähän sattui kuvauspäiväksi kylmä päivä, niin siitä huolimatta niin ei yhtään tingitä tästä hommasta, vaan ehdottomasti ajetaan kattoa alhaalla nämä testikilometrit, mitkä tässä nyt sitten tulee tämän hienokuntoisen 14 vuotta vanhan avovolvon kanssa. Tulee vielä joku äänimerkki, kun se on valmis. No niin, nyt on valmis. Nyt sitten kumminkin avoautoa pitää mielestäni aina, kun vaan mahdollista, niin avaa tai ajaa ikkunat alhaalla. Sitten D:lle. Ja nyt käydetään liikkeelle. Ai kiva, pieni tommonen heti viisylinterisen Volvo 2.4 litraisen turbomoottorin urahdus tuli hyvin lievästi kyllä, mutta kuulee heti ja tunnistaa sen moottorityypin. 193 hevosvoimaa, eli tämän pitäisi lähteä kyllä aika iloisesti. Lähdetään kokeilemaan. Ensinnäkin täytyy antaa kiitosta hienosta moottorista. Tosi hyvä reagointi ja äänivaima on todella mukava. Tykkään kyllä tuosta viisylinterisestä kaikella tavalla. Toki tietysti tunnetusti kulutuspuoli on kanssa aika hienoa, eli valitettavan kovaa, mutta kaikkia ei tietenkään voi saada. Ohjaustuntuma on hyvä. Alustassa, vaikka jouset on huoltokirjan mukaan vaihdettu, niin tiskarin vaihto vielä tekisi terää. Eli siellä huomaa kyllä sen, että ihan ollaan enää parhaimmilla iskaritunnoilla liikenteessä, mutta ihan asiallisesti ottaa noita kuoppia. Mutta terävässä kuopassa vähän sillä tavalla iskee kovasti vasten, mutta että ihan ok. Ja tämä on tämmöistä letkeän pehmeää, mukavaa kyytiä. Mikään urheiluautohan tällainen Volvo ei ole, eikä sen ole tarkoitus ollakaan. Mutta silti vauhtia kyllä piisaa ihan kivasti sitten tarvittaessa. Ja istuinlämmitinkin toimii erittäin tehokkaasti. Se tuli testattua ja nyt grillaantuu takapuoli. Ja kun ilmastointi tai lämmityslaite toimii tehokkaasti ja rättikatto on tiivis, niin nykyinen omistaja olikin tänä vuonna helmikuussa jo ottanut auton käyttöön ja oli todennut, että ihan hyvin tarkenee ainakin näissä Etelä-Suomen talvikeleissä. Ja juurikin tämän helmikuussa käyttöönoton takia niin nykyinen omistaja laittoi lohkolämmittimen autoon ja sitten sisähaarotukseen eli pistokkeen tänne. Eli pystyy sitten näidenkin ominaisuuksien puolesta käyttämään autoa myös talvella. Aika mairia on ilme tätä ajaessa, sen verran hauskasta pelistä on kyse. Kyllä avoautoilussa on aina oma tunnelmansa. Hienokuntoinen Volvo sekä ulkoisesti että sisäisesti. Ajossa huomaa kyllä sitten, varsinkin tuommoisella hiekkatiellä kun ajaa, niin ei nyt ihan tuoreista tapauksista ole kyse. Eli jonkun verran sellaista korin elämistä ja hytkymistä on. Mutta toisaalta taas sitten moottori ja vaihteisto on kyllä ihan huippukunnossa ainakin tämän testin perusteella. Eli jos itselläni olisi tämmöinen avoautokuume päällä, ja tällaista olisin hankkimassa, niin ostaisin ehdottomasti. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi.
Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi.